Mä olin vaan huonossa auton huonolla puolella, kun se pystyi ampumaan vaan mua, kun mä olin siinä sivulla. Mut se tappaa mut ihan huonoisia sniperiin mulla. Kuole! Kuole! Exterra. Battle Royale. Battle in style. Ykko on helppoa vihuja. Onko se transferira paino? Juu. Hyppää johonkin. Juu. Tai itse asiassa tehdään näin. Hyvästi. Hyppäsin jo. Eikö se fallannut mua? Ja tuu platsariaa. Tuu platsariaa. Tässä on ihan Arsenalkin vieressä. Ja tossa on Arsenalkin näkyy tuolta pinkkiin. Tossa on Arsenalkin. On taas maassa. Ahan se. Niin tappaankin. Se on Arsenalkin juo. Thanks. Interactive's here. Eka itemi, jonka sai, oli Arsenalkin. Mun oli Woodpeaker. Nyt mulla on kaksoiskonekivääri. En mä tiedä. Mä otan molemmat. Mä heitän tuon VSS:n pois. Polvi aukeaa minuutin päästä. Ui, tässä on Kiilataan itteen. Miksi? Hyppäsin katolta. Ok. Mennäänkö nyt tonne mestaan? Nää holvilla. Okei, mennään 20 sekunnin päästä. Siellä vihu. Tällä ei osu sinne. Liian. Tuossa. Sillä ei oo asetta, hei. Oh. Se kuoli, sillä ei ollut kaveri. Älä luuttaa sitä, sillä ei ollut mitään enää. Avaa säkkiä. Siellä Näin siellä on punainen Siinä on Kari, haluat ottaa sipu? totta kai. Mä en pärjää ilmassa ihan naippäriin. Se on huomattavan aikaa hyvässä värissä. Ota sitä insuliinia vai mikä se on? Kyllä mä haluan Karin pitää. Inhaleri. Mitä toi vihu? Ei näy ketään. Mä kai nyt kun tapoin siellä. Tää on vielä kakkosen sniperi. Mie K98 kakkosversio. Ja siinä on 40 ammaa. Mulla olisi 800 kolista. Tuolla on ihan himona rahaa, jos mä oikein näen. Mulla on 800 jo. Joo, se on vaan kultaa maassa. Kultainen ase. Mennään tuolta Farmtopiasta käymään hakeen. Siellä on vihu. Mitä? Kuoli. No mä voitin viedä sitä suuta. Luuttaa sitä sen. Vai tuut sä munkaan Farmtopia käymään? Vähän luuttainen täällä medareita. Jos sillä olisi jotain. Tuollakin on vihu lähti just. Mä löysin Arsenalkin maasta. Interactive's here. Mennäis käymään uudella holvilla. Kun mä tapaan vihuu. Ammutaanko sua? Ei enää, mä huomaan. Älä luota. Tuolla on arsenaali. Mä oon mennyt sinne koko ajan. Mä tästä poikkeus eteen. Tuossa on äijä taas. Se pyörii tossa niinku
Mä otan tapa. Ei sitten. Se oli knokissa jo. Se odotti, että joku käy avaa arsenaali. Siellä on lisää äijä tuolla. Missä? Tuolla vai? Juu. Double kill. Mä otan nyt tää niinku, sieltä oli toinen äijä tuolla. Juu, mä näen. Nokis. Mä otan täältä snipu, jos tulee. Juu, siinä on Kari. Sniperiin mä tarviin paljon ammuja. Kari 83. Lähet äkkiä. Oota. Mä luuttaan vielä. Koska mä haluan tän. Ilman suojaa. No, toi pistoli saa jäädä mun invuun. Ammutaanko? Mistä? Mun takana oli, mutta tapoin sen. Mä tapan ton yhden. Se ei pyöri. Mä tuli 101. Tapoit sen vai? Knokki. Älä ota. Triple kill. Mulla tuli kyllä triple kill. Ammuin sniperillä. Tossa on vihu. Takana. Lähti. Knokki. Quadra kill. Nyt mä vien näitä tappoja täällä. Toi sulla on tappunut. En tiedä. 4. Mulla on 6. Tuolla äijä. Tuolla heinäpalin takana. Juoksee. Meni ton taakse taas. Tuli tuolta. Hoidin sen. Ai just tähtääns päähän. Tuolla on vihu. Nyt sattui muuten Juha Leuka. Oli just Karin käteen ja toi Skari näin. En Karia. Mutta mä olin miettinyt, kun äijä kaatui, niin ei näkynyt enää skoopissa sitä punaista jälkeä. Tuolla edespäin jo. Haluuttaa tähän tavaraa. No, näissä on paljon lisäosia oli tällä kaverilla. Ammutaan tosta. Dominating. Mua ammutaan sivu. Headshot! Unstoppable. Kiitos. Tossa on vihu. Headshot! Rampage. Vähän otin päähän näitä osumia. Jos näkis sitä klipi, kun otan headshot. Tänne. Täällä on äijä. Juu. Ammuin ja vahingossa auton. Räjähtää, mutta toi yksi vihu karkaa. Siellä on 2. Ei karkaa No kauan. niin, se jäi knokkiin, mä ammuin selkään. Tähtää toi yhden. Killing Se kuoli. spree. Mulla on 8 tappoja. Mä oon aika hyvin tappumaisesti. Tossa on vihu. Killing spree. 9 tappaa. Tää menee hyvin. Mulla on tasoisia jo. Siinä vähän luuttaa tavaraa. No, tässä oli parempi tähtäin. Tuo tulee äijä. Juu, tuolla. Se meni knokkiin. Näinkö se lyhistyi maahan? Tuolta tulee toinen. Tossa. Sekin kuoli. Mä olin just tähtäämässä. Minun samat äijät tähtäin sain. Edes tulee uusi. 297 päähän. Mä en edes nähnyt missä se oli. Onks toi vihu? Ei, se oli vaan pikselimössän bugi. Näyttää pitää korjata armorit. Okei.
Se on korjattu. Vihus loppu kesken. Niitä on 8 jäljellä. Tästä mä en varmaan sitä niinku, että kun tiimi on jäljellä, että 10 tiimiä olisiko jäljellä vai 10 jäljellä. Peli menee hyvin, jos vihollisista tulee puutetta. Takaa tulee äijä. Otan tapan muuta. Kumpi sai? Minä. Jos mä knokkaan sen, se on silloin mun totta. En mä sitä enää ikään tapa ihmisiä. Otetaan tää bounce juttu tästä näin. Miksi me ei meillä ole mikään tarkoitus liikkua mihinkään? Ja me ollaan just sopivasti alueella. Meidän tilanne on sellainen, että me vaan seistään täällä ja juostaan aseen kädessä ja ihmetellään missä vihuja. Mitä oikein juoksi? Etsii vihuja. Mä lähden tänne alueelle päin jo enemmän. Mäkin. Vihollisuus loppuu kesken. Tuolla. Tuolla rahissa. Mua ammutaan jostain. Rokissa. Kuoli. Sieltä tulee toinen äijä. Killing spree! Lisää. Se vähän ampuu. Ai mun pitää taas korjata mun armor. Mistä aina sanoin mun pitää korjata näin? Koska ne kuuluu aina kun sun ammutaan ei. Meitä nää. Yksi nää. Tuolla. Mä näen. Niin tuon talon taa. Monster kill. Oi. Mulla oli 10 tappaa, meillä oli yhteensä 26 tappaa. Yli puolet tyypeistä. 26 tapettiin. Häh? 20. Tapettiinko me, oltiinko me nyt, jotka tappoi ihmisiä täällä? Onko nyt 25 tiimiä, eli niinku 50 tyyppiä. Me tapettiin yli puolet tyypeistä. Näköjään. 24 jäi tappamatta. Pitäisikö olla huolissaan? Ihmekät alkaa olla vihollisista pulaa. Me päästiin ihan peliin. Me ollaan Bermudassa. Mulla luki Nexterlla. Taisin näyttää tyypän hyvän. Battle Royale. Battle style. No niin. Jos sä seuraa mua. Mennäänkö taas pannuun? Head there. Ei, me oltiin Platsariassa, sieltä löytyi se kiinni. Mennään farmata vielä. Mä löysin jo. Arsenaali. Juu, arsenaali kiinni. Se on tossa Farmtopia sisätilassa tuolla isossa hollissa. Yläkerras. Nyt tästä yläkerras. Läntäisin suoraan siihen.
Interactive's here. Onko se on vasta? Kuinka paljon tässä rahaa? Lähti 500 maasta. Kova. Ja 100 ehkä toinenkin heti suoraan. No mulla on 236. Mulla on pakko saada Scar-ase. Tossa on onneksi ase. Mulla on 500 häijä. Ei, mä löysin vielä 100 ase. Mulla löytyy 100 se kanssa. 600 mulla on. Sama. Se on voitettu jo. Näköjäs. Hei, tossakin on lisää rahaa. Mulla on 700. Vois lähteä, tuot tippuu äijä vasta alas. Mä menen tappaa se, sille ei vastaa vielä. Oli vähän myöhässä. Se on lovi, mä menen hoitaa se loppuu. Mä luuhtaan täällä ihan himoona. Ettei tarvitse seuraavan 3 vuoteen sitten ruutata. Niin mä voin tappamaan ihmisiä. Ne on hoidettu jo. Äijä tuu äkkii. Juu, mä oon täällä jo. Kohta. Okei, mä juoksen hiilaksa ittees. Juu, nytte. Mulla on hei 26. Mä vaan katon sun tilaa täällä. Pakko vasta luuttaa noita tai. Mun on vähän antaa helaa. Oikeesti näillä ei ollu mitään. Ne on tossa. Tuossa on Jorpakossa yksi. Taas tää. Siellä ammuta ihan huolella. Toisella puolellakin on äijä. Tosissaan. Dakissa. Mä tarviin jotain tavaraa. Koska mun aseet, mulla ei ole sniperi, mä en pysty pelaamaan tuolla. Mä niitä osu täällä aseella, koska tää on ase. Okei, 114 päällä. Sinne meni. Mennään nyt siihen arsenaaliin. Juu, mä haluun sniperi muuta. Hoppa kyytiin. Ja mönkiä kyytiin. Mä haluun sniperin ja jonkun kypärän. Ja jonkinmoiset liivit. Typpiä ja ylinopeutta. Meidän tapettaan jo. Ota vähän helttiä. Häh? Mä sain tapa. Missä on kappo ollut täältä? Osa, mä otan tuon. Sovi. No. Ei mun osalta. AK-47. Oo, tässä on oikein lämpökamera. Mä tarvitsen sinkkukamotkin valmiiksi mukaan. Sitten tuu äijä. Okei, mut shotguni hoitaa sen. Double kill. Mä kyytiin. Missä sä oot? Tässä. Tää on ralla. Ei vaan sä juoksee. Triple Tapoin sen. kill. Missä sä oot? Tässä. Kyytiin. Mä tapoin vähän tyyppejä äsken. Onko se ne ylpeä musta? Oliko tappoa? 3. Mä katolla äijä. Kyllä tietää, että mulla ei oo mitään, millä mä pystyisin tähdätä. Toi ampuu vähän laajamittaisesti. Kuoli sen katolle. Mulla on lämpökamera. On mullakin. Joo, ei vaan heitin se AK-47 menemään. Mulla ei oo mitään asetta, jos mä pystyisin tähdätä. Mulla on tää mega shotgun, joka tappaa niinku ykkösellä. Tyyppi, mitä sä teet? Quadra kill. Sä priik naamaa. No ei enää elä.
Mikä? Ne menee tuohon. Mitäs siellä? Vihu! Siinä. Mä tuun selkään. Dominating. Takanakin oli vihu. Mut shotguni, se tappaa. Mä olin tulossa tappaa sua. Tuolla on yksi vihu lähtee pakkaan, mutta ei mulla ole mitään, minä pystyisin tähdellä. Mä vien täällä shotgunin loppupäin. Unstoppable. Rampage. Tää ase vetää niin paljon damagea lähitaistelussa. Mä tiiä. Tää on vielä... Tuolla on yksi äijä, joka lähtee karkuun. Älä pistooli. Tää ei oo kyllä mikään paras ase. Mä tapoin siitä. Vihun loppuu kesken. Ei voi mitään. Tää on kyllä vähän lisää panoksia, kun ei täällä pärjää mitenkään. Onneksi tässä on vielä ihan semina. Mulla tarvisi... Onks se SSI? Haulikon panoksia ei. Niin. Tää ei, tää on SMG, tää on kaikkialla. Tarviin haulikkoon panoksia. Mä haluan, että ase pysyy käyttökelpoisena jonkun ajan. Ei SMG ja SMG. Mua ammutaan ihan huolella. Tuolla on sniperi, tuolla on sniperi. Ehkä. Mä tapoit se. Mulla ei mikä asiakalla mä pystyisin tappaa kaukotaistelussa. Mä menen kiertää tämän baarin aivan takaa. Aika hakkaa se miakalla. Nyt tulee Jemiaksen stuntti käyntiin. Onko se täällä vielä? Ei. Mä tapoin se just. Mä en saanut tehtyä stunttia. Tuolla on yksi. Mä en pysty ampumaan sitä millään, kun ei oo mitään millä pystyisi tähdätä. Sano miksi? Tuolla äijä. Oi hitsi mitä mä sekoin. Mä tapaan sen mun miakalla. Mä teen showta nopea. Kiitos, mä oon niinku... Hiukan täällä on vaikea Mä asua. otin knokkiin, mä pistoolin sen jälkeen vielä. Ei tätä pysty tappaa knokis. Mä otin Phoenixin moden. 13 tappoa jo. Hei, mutta tässä on sellainen juttu tässä mun miakalla, että mä pystyn finishing mode. Hitsi toi soolea tuo. Mulla on haulikko kädessä kattaa varoa. Mä tuun selkään. Mä tulin se selkään. Hyvä! Oli sitten tosissas. Se ampui mua. Oli just tekemässä tuntia, mutta kun... Olisiko joku asia, mä pystyisin tähdätä? Tää on niitä aika vaikea peli, kun ei pysty tähdätä pitkällä. Missä nyt menee? Kaatu jo. Epäreiluun, sä pystyt tähdätä. Mä syön sitten sieneitä loppupäin. Ihan epäreilu peli. Ai se on sniperi. Ei mulla oo sniperi, mulla on 2 AR, sitten mulla on niinku M60 ja Scar 3. Mä en pysty tähdätä millään aseella. Ja nekin ei ammu, jotka mä ammun, niin ne ei ammutaakaan suoraan. Mä otan lisää tätä. Kai se siellä pärjäädä. Mä otan vähän sieniä. Mä otin jo haulikon käteen. Mut tapetaan jo. Mä en pysty ampua se, kun ei oo lähitaistelussa. Muuta kuin lähitaistelu. Ihan epäreinu. Tyyppi tappaa kaikki. Mun ei jää 17 ja 1 on jäljellä enää. Mulle ei jää yhtään tappoa. Itse kun jos sniperi. Mä näen se viimeisen äijä. No, mulla ei ollut yhtään. Ei oli, mulla varmaan oli pari niistä haulikkorappeja. Mut kun ei ollut sniperiä, mä osaan pelata ilmassa. Ois mulla 7 tappoa? Hei, niin meillä on yhteensä siis. Yli puolet taas. Morjes. Ja se on enemmän kuin 26.